Joo. Aloitetaan taas 29. päivä. Niin kuin näkyy, niin voi kukat kukkii ja on kukkineet. Eli täällä on tämmönen puolisääri heinikko. Pari 30 senttiä. Jonkin verran leikattavaa. Jatketaan hommia. Kohta lähtee iso kasa taivaalle. Voi kuhan siemeniä. talonmiespalvelu@gmail.com erilaisten pihojen, rinne pihojen, tasapihojen, etc. Nurmiko, ruohikoire, pihapuiden leikkaukset. Ollaan yhteyksissä. Käteisellä edetään ensisijassa vakiasiakkaille. Huolitaan toki tilimaksukin. Se on moro.